El Puncha Kuna. Puncha on päivä, kuna on monikko eli päivät. Pujur tarkoittaa maanantaita. Se on keltainen kilju, koska pujur tarkoittaa myöskin aurinkoa, tähtiä, kuuta ja yleensäkin taivaalla olevia esineitä. Chiki on tiistai. Se on musta, koska Kichwa-perinteessä tiistai on huonon onnen päivä. Licha on keskiviikko ja se on taas punainen sen takia, koska se on hyvän onnen päivä. Puri on torstai. Torstaina kannattaa laittaa maahan kasvamaan kasveja, koska silloin se on vihreä päivä, silloin kasvaa kaikki hyvin. Vittu on perjantai. Perjantaisin taas ei kasva mikään, sen takia se on violetti. Säsi on lauantai. Lauantai on vähän semmoinen päivä, että silloin kannattaa olla varovainen. Esimerkiksi perinne sanoo, että ei saa laittaa lapsen päähän koria tai se ei koskaan kasva. Ja Chaska on sunnuntai. Se on valkoinen, koska nämä on hyvin katolilaisia, täällä on paljon katolilaista vaikutusta ja sunnuntaina pitää olla sielun valkoinen ja läpinäkyvä.